Mun on pakko tunnustaa teille tämä räjähdys täällä mun keittiössä. Me syötiin eilen hamppareita. Olihan sikahyviä. Kotitekoiset hampparit on yksi mun lempiruuista. Mutta joka kerta mä oon niin poikki, että mä en oo siirtä mitään täällä. Täällä on tosiaan vielä lattiallakin kaikki meidän tavarat tuolta Turun reissun jäljiltä. Mulla on tämmönen pieni stressi, koska mua ahistaa ihan sairaasti, jos koti on niinku sotkusessa kunnossa. Mutta onneksi mulla ei tarvitse tänään olla kauheasti kotona, niin mä voin sitten siirtyä tän illalla, kun tuun kotiin. Tosiaan tänään on torstai 5. huhtikuuta, kello on nyt 10.52 ja mä en ole vielä syönyt aamupalaa, mutta on ollut tässä hereillä hetken ja kattonut YouTube-videoita ja suunnitellut vähän tätä päivää. Mun täytyy olla 2 keskustassa yhdessä tapaamisessa, niin nyt mun täytyy syödä ja sitten alkaa vähän laittautumaan. Mä oon nukkunut nyt niin kuin eilen ja toissapäivänä, niin mä nukuin oikeasti varmaan 13-14 tuntia. Tänäkin mä oon nukkunut ihan hyvin, mutta silti mua väsyttää. Siksi mä näytän ehkä vähän tälleen ryytyneeltä tällä hetkellä. Niin mä ajattelin nyt yrittää tehdä jotain mun naamalle, jotta mä en näyttäisi näin väsyneeltä. Ja itse asiassa tää video on toteutettu nyt kaupallisessa yhteistyössä Maybeautyn kanssa, joka on varmasti monelle teistä jo tuttu. Niillä on siis näitä ihania söpöjä vihreitä pakkauksia. Ja mä sain niiltä jonkin verran tuotteet. Tässä on jalka, tämmöstä maskia, shampoota, hoitoainetta ja sit 2 eri kasvonaamioa, mutta tällä videolla mä tuun testaamaan näitä 2. Mä siis sain nää tuotteet ihan äskettäin, joten tää tulee olemaan first impression näistä tuotteista ja mä tuun kertoa mun rehelliset mielipiteet näistä. Te ootte varmasti nähnyt varsinkin tätä The Incredible Face Maskia viraalina netissä, koska tosi moni on kokeillut tätä. Ja tää on siis semmonen musta naamio, mikä on semmonen niinku peel off, mikä ottaa mustapäitä pois. Ja mä oon tosi kauan halunnut kokeilla tätä, koska nää näyttää aina niin jotenkin satisfyingilta, kun ne vetää tälleen pois. Mutta tätä mä kokeilen vasta illalla, koska mä en normaalisti aamulla kokeilisi tämän tyylistä naamiota, niin sen saatte nähdä myöhemmin. Mut nyt ennen kuin mä alan meikkaamaan, niin olisi hyvä ehkä kuoria mun kasvot, niin nyt kokeillaan tätä näin. Mä itse tykkään tosi paljon erilaisista tällaisista kuorivista naamioista, koska mun iho on semmonen, että se vaatii jonkin verran kuorintaa, plus että mä käytän tuota itse ruskettavaa kasvoissakin, niin se on tosi tärkeää, että sen poistaa sit kunnolla sen IR:n ennen kuin laittaa uutta kerrosta. Tää on siis tämmönen ihan super satisfying maski, mä rakastan tällaisia, koska tästä ottaa siis tuota geeliä ja alkaa hieroa tähän ihoon, niin näkee, kun kuolleet ihohuokoset lähtee pois, mä näytän teille. Tää tekee niin hyvää mun iholle. Mä oon oikeasti ihan sairaan positiivisesti yllättynyt tuossa tuotteessa, koska mä oon nähnyt tosi ristiriitaisia mielipiteitä tästä tuotteesta. Tää toimii just niin, kuin tän pitääkin. Ja te näette itekin, kuinka paljon ihoa multa lähtee. Mä meikkaan itse nyt valmiiksi tähän päivään ja sitten illalla mä palaan testaamaan tätä ihan super mielenkiintoista mustaa mutanaamioa. Mut mä voin nyt jo vinkata teille, että videon lopussa mä jään teille alkoodin myötä saatte -30%, joten stay tuned. Mä oon muuten vihdoinkin saanut varattua mun autolle huollon, eli 9. päivä, niin mä korjaan ton oven. Nyt mä oon varmaan siis yli 3 kuukautta kiivennyt aina tosta oikeasta ovesta sisälle tästä yli tähän, tai joutunut tulla tähän ja laittaa tuohon oven väliin jonkun jutun niin, että mä pääsen tosta sisälle. Niin oikeasti mä oon niin innostani, mutta mä en halua tietää, mikä toi lasku tosta on, koska mun tutut, joilla on ollut sama, on pelotellut, että se saattaa olla jopa 600 € laittaa toi kahva takas oveen. No niin, mä sain just auton parkkiin. Tää ensimmäinen tapaaminen on siis alla Seapoolissa. Ja mä en oo itse asiassa koskaan ollut siellä, mutta musta tuntuu, että se on ollut niin trendikäs just niinku viime kesänä. Oliko se vielä avattu silloin? Mut ihan super mielenkiintoista nähdä, millainen toi paikka on. Siellä on joku tämmönen teen maisteluhetki, niin mennään katsomaan. Mä oon onneksi teen ystävä, et hyvä, että ei oo kahvitapahtumaa. Niin kylmä, että mä pärjään ihan hyvin täällä ohuella takilla, mutta täällä tuulee jonkin verran. Oli ihan sairaan ihanaa päästä tolleen vaan juomaan teetä ja rentoutumaan, koska musta tuntuu, että
tää aamu lähti vähän tälleen stressaavasti käyntiin. Mutta nyt mä käyn nopsaa hoitaa pari juttua tässä keskustassa. Ja kohta me tapaan Roosan ja Janinan. Ja me mennään ensimmäistä kertaa äänittää podcast-studioon näitä meidän jaksoja. Mut luuletko, että eikö mä käydä kaupassa sit ite? Joo, käy vaan. Haluutsä, että mä ostan sulle jotain? Mä toimin Janskun ruokalähettinä ja se toivo banaania. Katsotaan, onks nää ekologisia lähti. Nääks mä oikein? Siis aurinko alkoi just paistaa täällä. Mä ajattelin, että tää päivä olisi ollut ihan tämmönen synkkä. Mut nyt sairaan hyvin fiiliksin äänettää meidän podcast-jaksoa. Mä en oo ihan varma, mistä se sisäänkäynti oli. Mut tosiaan Monochrome on tämmönen vaikuttajamarkkinointitoimisto. Ja niillä on nytten podcast-studio rakennettu tänne. Ja me ollaan yksi Monochromen, niin kuin, tai Piemobileet on tavallaan Monochromella nytten. Niin sen takia saadaan äänittää täällä. Ja oikeasti mä oon niin innostunut näyttää teille tuon studion, koska normaalisti ehkä podcast-studiot ei ole niin hienoja. Mutta te olette yllättyneet, kun te näette, mitä se peto on. Ja se on tästä näin. Täällä näin on Monochromen toimisto. Ja täällä... Tadaa! Menee tähän mikseriin kiinni. Tai oikeastaan eka ne menee tähän hakkuuksiin. Tai et kuuluuko se vasemmalta vai oikealta enemmän, niin se pitää tehdä siinä äänitysvaiheessa. Tai aika lähellä saa olla. Kyllä aika lähellä joo. Mut siis tosiaan... Nyt on kaikki saapunut tänne. Roosa! Jansku on tuolla keittiössä tiskaamassa. Roosa, näit sä ton vielä kunnolla? Toi on niin hieno. Mä liitin Facebookiin. Semmoisen Suomen bullet journal joku tälleen. Sitten mä laitoin sinne, että mulla on se alekoodi sinne. Mä aloitin nyt ton äänityksen tosta. Okei, nyt ollaan säädetty täällä varmaan tunti näiden kaikkien laitteiden kanssa, mutta nyt pitäisi ainakin kaikki toimia, toivotaan. Roosa, ootko innoissa? Oon niin siisti, oikeesti. Mä oon ihan varma, että tää tulee parantaa meidän podcastien laatua ja mielenkiintoa niin paljon. Tästä tulee niin paljon helpompaa niin kuin puhua, kun ei tarvi koko ajan olla silleen, kun mehän ollaan yhdestä mikistä oltu kaikki tälleen näin puhuttu. Niin. Jansku, ootko valmis äänitykseen? Joo. Let's go! Moikka kaikille ja tervetuloa uuteen Piemobileet jaksoon. A few moments later. We are done. Mä en tiedä, jos te kuulette, mutta me ihmeteltiin koko ajan, kun me ääniteltiin, että mikä tää meteli on, mutta tässä on jotkut ihme bileet. Mun poikas on nyt pelissä ja kello on vissiin vähän yli 8, eikö se on jo melkein 9. Ja tänään on temppari-ilta, siis tänään on torstai ja eilenkin tuli Temptation Island. Ja me ollaan ihan koukussa siihen ja se on tällä hetkellä ehkä semmonen sarja, mihin mä oon eniten koukussa. Plus myös tää Bachelor, vitsi huono lausunta. Kello on 22.01 ja nyt alkaa Temptation Island, elikkä se tarkoittaa tota. No niin, nyt tulee hyvä. Ai että kun kamerat ei ole ollut päällä, niin se on mennyt tollasta. Mitä? Siis herranjumala. Eihän se vielä edes itse tehnyt mitään. Nyt on tullut aika kokeilla tätä mustaa kasvonaamioa. Eli mun pitää ensin pestä mun meikit pois niin, että ihan kokonaan puhdas. Ja sitten sen jälkeen lähdetään levittää tätä kasvoille. Eli tosiaan tää on tällainen musta peel off maski. Ja tässä lukee, että tämän pitäisi poistaa mustapäitä, öljy ja kuolleet ihohuoksi. Ja tehdä muuten vaan ihosta todella kauniin. Ja tätä pitää levittää kasvoille tällaisella siveltimellä, mikä mulla tuli nyt Maybeautyltä tässä mukana. Ja tämän pitää olla noin 30-45 minuuttia. Ja tässä on tosi tärkeää se, ettei anna tän olla oikeasti jotain 2 tuntia tai et unohtaa tän, koska mä oon nähnyt semmosia videoita, että tää saattaa olla tosi kivulias poistaa kasvoilta. Niin muistaa noudattaa vaan tätä aikamäärää, mitä tässä on kerrottu, niin pitäisi mennä ihan hyvin. Niin, nyt lähdetään levittää tätä naamiota. On jo lähtenyt tässä valumaan pikkasen. Nyt on kasvonaamio laitettu ja nyt mä menen ylös pelastamaan mun poikastaan tän näköisenä. Mä laitan tähän ajastimeen nyt 35 minuuttia ja katson sitten, että miltä tää näyttää sen jälkeen. Nyt on H-hetki. Mä en pysty puhua eikä hymyillä tai mitään, mutta oikeasti mua niin kiinnostaa nähdä, että miten tää nyt toimii. Mä en malttanut, niin mä tossa pikkasen aloin repii tätä, mut nyt mä revin tän kaiken pois.
Näettekö paljon tuosta lähteeltä kuollutta ihohuokosta? Ihan sika siistii. Siis wow, mä oon ihan yllättynyt, koska mä oon aikaisemminkin kokeillut samantyylisiä tällaisia naamioita ja ne ei oo mun mielestä poistunut mitään ja ne on sit kans ollut sellaisia, että niitä on ollut tosi vaikea saada pois, että niistä ei tuu tällas niinku tarpeeksi paksua kerrosta, minkä sä saat oikeesti pois, vaan sit niitä saa hinkata ja tälleen, kun ne ei niinku lähe. Mut tää nimenomaan, kun tää ottaa niin tiukasti kiinni, niin tää todellakin poistaa täältä pois. Siis mulla on täällä valkopäitä, mustapäitä, ihohuoksia, kaikkea. Mä otan nää kaikki nyt pois ja sen jälkeen mä jaan teille alennuskoodin, jos tekin olette kiinnostuneita kokeilemaan tätä maskia. Mulla alkoi sit sopivasti hikka tälleen just kun mun piti lopettaa tää video. Mut tosiaan jos teitkin kiinnostais nyt kokeilla tuota kasvonaamioa, niin mulla on teille -30% alekoodi, joka on LindaYTMask. Mä voin laittaa tää screenille ja infoboxiinkin. Ja se on tosiaan voimassa 21 vuorokautta, eli 29.4. on viimeinen päivä, kun sitä voitte hyödyntää. Mut joo, tässä olisi tää vlogi tältä kertaa. Musta oli ihan sairaan hauska päästä kokeilemaan näitä Maybeautyn tuotteita, ja mä kokeilen vielä myöhemmin sitten niitä muita, voi vaikka päivitellä sitten vaikka mun Instastories yömässä niistä. Muistakaa laittaa peukkuun ylös, jos tykkäsit tästä videosta, ja me nähdään taas ensi videon parissa. Hyvää yötä!